love. And on to this. Who alone can tell me of his sorrow? Let me tell you of the days of high adventure.
tarkistetaan, kuinka hyvin kasvatettuja lapsia meillä on paikalla. Hyvää iltaa! Hauska tutustua, vaikkakin näin lamaa välissä. Voi kultapieni lissee löylyä, tulee aivan varmasti. Ladies and gentlemen! Ruokaorgioiden orgastisessa mielessä jokaisella meillä on kaveri, joka postaa Facebookiin niitä ärsyttäviä ruokapäivityksiä. Meillä on tänään pitkä kattaus. Todella pitkä. Meillä on alkuruoka, meillä on pääruoka, meillä on jälkiruoka ja just kun alkaa oksettaa, tulee vähän vielä lisää. Se on kuin känniseksi, se ei koskaan lopu. Ja kun se vihdoin loppuu, niin on liian väsynyt nauttimaan kliimaksista. Ladies and gentlemen! Thank you. Jos me oltaisiin treenattu, että olisi mennyt vielä paremmin. Hyvät naiset ja herrat! Meillä on tänään lavalla kaikki kiukaan jäbät ja mimmit! Kaikki kiukaan jäbät! Ja haluaisinkin nyt testata teille ensimmäisen vaihdoksen! Kiuas Mark 2! Katsokaa tuota vaaleaa haltia soturia! Hän on Jari Pailamo! Ja katsokaa hänen vieressään seisovaa kaljua komistusta! Hän on Atte Tanskanen! Ja hän esittää teidän iloksenne kappaleen, jonka nimi on Winter in June!
Ladies and gentlemen, soitetaan lisää. Ei aikana. Klassinen ajanpelu, ei aikailla. Ei aikailla, mutta aikaillaan kummenkin. Pitemmittä puheitta. Pidemmittä puheitta. Sen kummemmittä sanoitta. Seuraava. Enempiä viivyttelemättä. Puheet on pitkät, mutta sitäkin tiiviimmät on ajatukset. Ladies and gentlemen, on Winds of Death we ride. As the pain hits the ceiling.
you in English. Ladies and gentlemen, when I got too old, too fat, and too motherfucking tired, they needed a young man, a thin man, a good-looking man, a man who could sing, and they surely did find him, even though for a while. Ladies and gentlemen, please, please welcome on the stage, Mr. Asim Sierra! Hola, hola! Holy fuck! Awesome! Mitä kuuluu? Fucking can't hear you. Mitä kuuluu? Are you ready for some love? Are you ready for some lust? Are you ready for your and my nature? Here we go. Confusion. Oh, yeah.
Kiitos paljon. Mr. Ilja Jalkinen, Mr. back on the stage. Ladies and gentlemen, hyvät naiset ja herrat, hyvä yleisö. No niin ihan totti, on hyvät naiset ja herrat. Mä sanoisin, että niinku naiset vaan naisia ja herrat vois, niin mitä vittua. Hyvät herrat ja herrattaret. Ladies and not so gentlemen, spank me. Alright. Seuraavaksi seuraa kappaleita, joita on soittu helvetin pitkään aikaan. Mä en ole soittanut näitä noin 3 vuoteen. Alright. Ladies and gentlemen, eeppistä kamaa, and the Northstar Cried. We'll be right back.
Ai vitsi. No, äskeinen oli tietysti ilo. Eeppinen ilo. Mutta seuraava kappale samasta eeppinen ilo onkin. Sitä kun ei ole koskaan soitettu livenä. Niin. Meillä on näitä tällaisia eeppisiä levyn päätösraitoja. Tiedättekö, meillä on tämmönen jätkä kuin Mikko Salovaara. Se on säveltänyt ne kaikki. Ladies and gentlemen! Reformation. Whispered like an echo from beyond the ages. Softly whistle the pipes of man, and from the golden age of our men, when wine and song flowed through the forest. From a void beyond the stars, through gateways left unguarded, somewhat strange from arrival. And as the prophecies once been told, in the sky, a bird of
hyvät naiset ja herrat, silloin kun kirjoitin seuraavan kappaleen sanat Mikko Salovaaran käskystä, olin nuori, ahdistunut ja join paljon. Kirjoitin ironisia sanoituksia, kun en muutakaan uskaltanut. Mutta nyt, vuosien vierittyä, itsevarmuuden ja taitojen kasvettua, voi vihdoin laulaa ihan aidosti, että our secret is simple, we're simply better by far. Ladies and gentlemen, Kiuas War Anthem! We'll be right back.
Hyvät naiset herrat, haluan kysyä teiltä, ei teiltä siellä ryyppipuolella, vaan teiltä siellä fiilispuolella. Miltäs tämä meidän katedraali näyttää? Omin käsin kannoimme. Paitsi te. Me kolme tässä edessä. Me kannoimme omin käsin. Ilja ja Teem. Minä olen edelleenkin töissä. Mutta ladies and gentlemen, kun te olette huomenna, että meillä on kaksi rumputolppaa. Ja toinen pidetään vielä salaisuutena. Ei kukaan tietäisi. Mutta haluaisin esitellä teille ensimmäisen tolpan päällä majailevan Asukin. Tuon Kiuas Mark Ykkösen, kovan jätkän Mark Ykkönen, Markku Närenevä! Ladies and gentlemen, sen pidemmittä puheitta. Eikö tässä vilahtanut äsken semmonen jäbä? Semmonen jäbä, millä oli ennen semmonen valtava afro. Joo, en mä tiedä mihin se meni, mutta se on kuulemma käynyt soittaa kitaraan kanssa. Se on kuulemma käynyt meidän levylläkin soittamassa. Se on. En mä kerro vielä kenellekään. Mut se on se yksi jätkä. Se ehkä tulee tässä käymään uudestaan. Joka ehkä tulee uudestaan. Ja soittaa vielä. Loistavaa. Ladies and gentlemen, haluamme hetken olla vakavia ja omistaa laulun kaikki ne illille, jotka ovat kuolleet ammuttuna lavalle. Tiedän, että se numero on melko pieni, mutta joka tapauksessa. Ladies and gentlemen, for Mr. Dimebag Darrell, Bleeding Strings! Sytkäreitä sitten muuten. Hei, onks kellään? Mä en tiedä, onks se sallittu nykyisin? No niin. Jees! No joo, nyt onko näyttää oikein. Ja kännykän valotaulua voi myös käyttää. Ajat muuttuu, henki on sama. Ai niin, se on nykyaika. Niin. All right, ladies and gentlemen, Leading Strength.
Kiitos hyvät naiset ja herrat. Ladies and gentlemen, huomaatteko omituista liikettä ylätasanteilla? Kyllä, kyllä, se pitää paikkansa. Tai en tiedä pitääkö paikkansa, mutta tarkistan settilistasta. Sen takia mä kirjoitin, että mä oon 32 vittua, kun mä enää muistan, no niin. Joo, aivan. Rapu pois lavalta, Ilja kiittää rapua. Raikko. Kuka on Raikko? Ladies and gentlemen! Kuka on tuo mies? Kuka on tuo rytmijumala? Se on Rainer Tuomikanto! Iso käsö! Ette nää Raineria sieltä! Te ette nää! Hävetkää, tulkaa tänne! Mut hetkinen! Koska subjektiivinen kokemus määrittää todellisuuden luonteen, mä haluan, että te ootte hiljaa ja te tunnustatte sen, että Rainer on olemassa tuolla huutamalla Rainer! Teidän fenomenologisessa kentässä. That was the saddest shit I've ever seen. Alright. Ladies and gentlemen, soitetaan rytmimusiikkia. Tämä nimi on Through the Ice Age. Yeah. Tai siis, niin. Niin siis kun mä sanoin, että meillä on pitkä kattaus, niin siis se tarkoitti noin 2 tuntia 15 minuuttia ilman spiikkejä. Niin siis me ollaan oikeesti nyt jossain niinku kolmasosa vedetty, ihan siis vakavasti. Niin. Et siis siinä vaiheessa, kun te ootte silleen, että no, ei kun pojat varmaan laskee leikkeet, 1,5 tuntia takana kai ne kohta lopettaa. Ei. Niin. Toisaalta kaikki sukulaisethan on saanut jo synninpäästön. Mut kaikki hardcoret on loppuun asti. Jatketaan aamu 5! No ei nyt se, en mä tosissani. 4:30, no niin hyvä. Okei. Through the Ice Age, ladies and gentlemen!
Kiitos. Hyvät naiset ja herrat, lennosta läpsy. Atte Tanskanen kehiin. Ja seuraava kappale, oi. Eikö saa kertoa? Herra Jumala sentään, mutta Mikko, etkö sinä tiedä, että jos minä en kerro tuota kappaleen nimeä, niin siitä voi seurata jälkiselvittelyä. Tiedäthän sellaista jälkipeliä. Voisi jopa sanoa, että jälkimatematiikkaa. Jäljessä tullaan joka tapauksessa noiden sun juttujen kanssa. Aina. Hevon peeveliäkään. Mä yritän palata aikaa hienostuneesti ja hienostunuthan mä olen. Sitä ei käy kiistäminen. Mut seuraava. Yeah, ladies and gentlemen. We did do an album once. It was called Lust Driven. It has some motherfucking funky tracks on it. One of those motherfucking funky tracks was called Aftermath. Oh, ready. Hey, bitch, sit down like a fool.
Ladies and gentlemen, pitemmittä puheitta, päästäänkö me seuraavaan ralliin? Fuck yeah! Tämä kertoo siitä... Ei helvetti, mulla oli tähän ihan oikeesti joku spiikkikin joskus vuosia sitten. Miten tää meni? Se oli silloin niinä pimeinä synkkinä aikoina. Tämä kertoo siitä, kuinka ihmiskunnan surkimukset vellovat rappiossa. Tosi TV, kukaan ei äänestä. Jos äänestää, äänestää väärin. Kaikilla menee paskasti ja kaikki käyttää rahansa kulutushyödykkeisiin. Ladies and gentlemen, the new dark age! We'll be right back.
All right, ladies and gentlemen. Kuten huomaatte, taustalla me tapahtuu asioita. Se on aina klassinen merkki siitä, että... Kiitos. Aina klassinen merkki siitä, että bändi on A-O-R, B, kaikkea tulla. Tulee akkarisetti väliin. Mut hei, te voitte lohduttautua tällä, että tää on semmonen eräänlainen niinku change of pace. Kaikki voi tässä välissä käydä kusella, nussimassa nurkan takana, kenties tupakilla. Ei saa käydä tupakilla, saa pahaksi. Oluella saa käydä, kunhan juotte laatu olutta. Ladies and gentlemen, hiljaa siellä! Toi on tosi mahtavat, älä selitä! Kenellä on PA? Luulet sä, että joku edes kuulee? Monsieur! Tervetuloa minun kilometreihin! Sit on oikeus selittää loppuun myydylle nosturille. Sori, oikeesti. Mä olin tosi julma. Mä käytin sua häikäilemättä tommosen niinku egon boostaukseen. Mut hei, se on elämää. Mitä? Kilometrit on housussa. Oliski! Enemmän sentit. Venaamme vaihan ton mikin. Jumala, enkä kiistä sitä, no niin. Alright, Papsa, mä vetelen tähän Teemun mikkiin. Mikko, hei. No? Olisiko sulla yhtään jats kolmosta meikäläiselle? Mä taisin, mä unoin, että tietysti plekut ton. Onko? Heitäpä tähän lavalle. Yleensä niinku... Yleisö osallistuu. Yleensä artisti heittää plekkuja yleisöön. Kiukaa keikolla tehdään toisin. Mikko, ei näillä liksoilla. Ei näillä liksoilla. Ei näillä liksoilla. Me vaan yritetään silleen kuitenkin pärjätä tässä. Me ei olla ammattilaisia, myönnetään. Hei, mulla on plekku, mä voin heittää tän. Tää on rapu-plekku. Rapu! Kiitos, mä tiedän, että se kävi kauheeksi. The peak of destiny. Oi, oi, oi. Okei, nyt on... Kovat on puheet. Ei tässä. Tää on vaikeeta. Nyt se lähtee. No! No! Eikö sun tuu ääni? Armeja, Mikolta ei tule ääntä. Oi, soolokeikka. Okei. Aa, soolokeikka loppu. Yes, baby. Shall we go? Mennään. After the storm. Sori. No, me ollaan niin vanhoja ja väsyneitä. Me vaan treenattu tätä keikkaa varten, mutta jossain vaiheessa me oltiin vaan niin väsyneitä. Kuinka pitkään? 3 minuuttia! No niin. All right, Mikko. Soitahan uudestaan. Oi, mä oon kaunis kappale. Truth. When I thought you, we were
pursue this till the end. Left no trail of crumbs behind. Have since become strangers. After the storm, it was perfectly clear. Was that I love or me of dangers? But by now, there's no place for fear. I used to try to live my life a simple lie. I was afraid to own up to the truth. But we're not like you, we will never be content with what we're given. We will pursue this to the end. Left no trail of crimes behind. Tässä kohtaa, että Mikko ja Ilja kehuu toisiaan. Totta. Ja hei, jos settilistassa lukee... Siis, ottakaa muuten huomioon, että me ollaan mietitty tätä aika paljon. Joo. Hirveen tarkasti mietitään settilista, niin kuin aina kiukaan historiassa. Ei mikään vitsi. Se on ihan silleen, niin kuin askel askeleelta. Toinen tulee lavalle, toinen poistuu. Akkari toinetaan käteen, Mikko ja Ilja kehuu toisiaan. Eli siis suomeksi me ollaan kerrankin ensimmäistä kertaa mietitty näitä asioita. Mut tiedättekö te mitä? We'll keep it short and sweet. Mä sanon jotain, mitä on pitänyt sanoa monta vuotta. No, mä sanon sen monta kertaa. Mä sanon myös näille. 13 vuotta tulee täyteen tänään. Mikko! Mikko, sä... Eli... Hei, sä piti olla salaisuus, mä oon oikeesti jo 14.
Tää on aika perversia laulaa paljon onnea vaan hautajaisissa, mutta joka tapauksessa, ladies and gentlemen, haluan esitellä teille ihmisen, jota kunnioitan sekä ihmisenä että taiteilijana. Todella kova jätkä, jonka kanssa on ilo ollut jakaa kaikenlaisia suruja ja murheita ja pulloja. Ladies and gentlemen, Kiukaan Primus Motor, isä, äiti, setä, täti ja kieroon kasvanut velipuoli, Mikko Salovaara! Musiikkia, niin voitteko tulla hetki hiljaa? Okay, I'd like to thank the Academy and the director and... No niin, joka tapauksessa. Tätä kaikki on ihania. Siis oikeesti täytyy sanoa, että on ihan mukava lopettaa tälleen tämän bändin tarina. Kiitos, että tulitte. Ja nyt kyllä. Kerrankin... Olen vakavissani. Olen täysin tosissani. Aivan ihanaa. Kiitos. On helppoa olla kyyninen paska, mutta loppuun myöten nosturi. Aika siisti. Mutta muistetaan sille, että ollaan edelleenkin vasta puolessa välissä settiä. No, katsotaan, miten tää jengi tästä niinku hiipuu. Ei. Ei hiipu vai? Ketkä tuli tänne kuuntelemaan niinku pitkän Kiukaan setin? Oikein, sitä minäkin. No mut hei! Mun on pakko sanoa yksi juttu. Tää kaveri tässä, tietääks kuka se on? Siis, te ette tunne sitä henkilökohtaisesti, mä tunnen. Siinä on vähän niinku puolensa ja puolensa, mutta ne puolet on hyviä. Ja ne puolet... Minä olen ottanut ne puolet sydämeeni, kuten kaikki meistä, jotka soittaa täällä tänä. Ai että. Hei! Pidemmittä puheitta, me vedetään seuraava biisi ja sitten lähdetään Texasiin. Mutta tää jätkä tässä. Sitä kutsutaan nimellä Tim, mutta myöskin toisella nimellään Ilja Jalkanen. Kiitos. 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 Muuten tossa pari kuukautta sitten, että toi kesä loppui vähän lyhyen. Ja ei siinä mitään. Se tarkoittaa vaan, että piti kirjoittaa biisi. Ja nyt se pitää soittaa. Smooth. Smooth. Eli näissä merkeissä. Sings this song quite raggedly.
out of key, swallow flies on up the north and only ways. Staring calmly and thoughtfully and silently at the rising north wind, cunningly in vain. Soon the leaves will fall again and be gone just like a smile. Hearts can turn with the autumn wind. Peaceful days absorb the mist, soon whispers its law. Now wait for the cool, be prepared for the falling of the new winter snow and the changes that will come. Then I it was you and me that I felt on those nights so vividly. Soon the leaves will fall again and be gone just like a smile. Hearts can turn with the autumn wind.
They call me the wanderer. Thank you. I seek the truth as read between the lines. They call me the wanderer. I wonder, am I doomed to seek but never find? Where they end, I hurry patient.
tää kehto loppu, niin ei kuita. Ladies and gentlemen, Wanderer's Lamentation! Never heard, never played! Kiitos ja hyvää yötä. Oho. Alright, hyvät naiset herrat. On aika. Loppusuora lähestyy. Olette kuunnelleet akustista settiä, se on mahtavaa. Olette kuunnelleet eeppisiä biisejä, se on mahtavaa. Olette kuunnelleet progea, se on mahtavaa. Mutta loppusuora hämmentää aina tiukoista biiseistä, kovista biiseistä, jotka menee tosi kovaa ja korkealta ja matalalta. Ja ne yrisee, ja ne huutaa, ja ne kirkuu. Ja mä oon ihan säätänän väsynyt, mä otan pienen breakin. Ladies and gentlemen, please welcome back on stage the fantastic singer of The Damnation Plan, along with Migraine Stormy, by the way. Good shit, ladies and gentlemen. Mr. Asim Sera! Holy bejesus! Fuck the bejesus! What the fuck? Anyways, bloody hell, you guys are fucking amazing, you know? No, I really mean it, you guys are fucking amazing. Give it up for yourself. One, two, and a three, go! Meaning, only the front people are like, yay! What about the guys upstairs? Give it up yourself! Hey! I can't hear the people on the back. Can you come on? Like all of you, one, two, three, yay! Bloody fucking brilliant! Right. What? A black wing? What? Black wings. Mikko, what do you think? Like, come on, like, they're not loud enough. Come on, let them say it. What? Black winged what? Black wings. Black wings. Am I oxen awesome again? Bloody hell!
Hyvät naiset ja herrat! Herra Asim Shara! Please, baby, do us one more! Do it all by yourself, please, man! Sexy times! Nosturi, how are you doing? Bloody fucking hell, you know what? I'm having a great time. Are you having a great time? Though, I have to say, I've not been on the stage that much. But I've been having a great time. I've been going on the back. I've been going upstairs. But seriously, I've not been seeing you guys like going nutshell crazy. Can you go nutshell crazy? Meaning, give me it! I have to say something. Yeah. This next one reminds me of a trick we did with these guys in Russia. with this guy, that was crazy. The Russians were crazy. Exactly. So can you be a bit crazier than the Russians? I know you can do that. What? You know what, Mikko, I've got to say one thing. Let's just play. But before we play, I got to say one thing. Thank you very much. Whatever happened in between our past, fuck that. Thank you very much for you approaching us. The past 5 minutes. Fuck that, because that does not count. You know? You stepped on my cable. I hate you. Oh, fuck me. Did I do that? Because I'm gonna... Oh, man. But that's okay. That's fine. Sure. Here we go. We have a vision, and you all are visionaries. Your lips.
That's called visionaries. Yes, very nice, sexy times. High five. Thank you.
I was waiting for you guys to scream the shit out, but you didn't. I'm not happy. Scream it! We'll be right back.
ihmiset! Mä oon niin väsyny, mulla menee sanat sekasin! Mut niin ootte teki! Tiedättekö mitä? Pitkän ja kovan! Ja nyt mä ajattelin jotain ihan muuta kuin mitä mun piti. Keikan jälkeen! Kliimaksi on herkkä. Hyvät naiset herrat. Erittäin paljon kiitoksia. Oli todella mukavaa. Illan ja herrimaa sentään. Tää tuntuu oudolta. Yhtä aikaa palkitsevaa, yhtä aikaa raskasta, yhtä aikaa iloista, yhtä aikaa haikeeta. Illan ja uran tämän bändin viimeinen biisi. Tää limunisko on täällä ollut messissä koko ajan. Mitäs toi veteraanisektori tuolla takana, hä? Ootteks te edes kuunnellut, ei mitä me soitetaan? Mitä? Ootteks te vaan ryypiskellyt siellä, hä? Hyvät naiset ja herrat! Te siellä, just siellä takana. Nostakaa kädet pystyyn, siellä, yes! Nehän on hädintuskin anniskellut kunnossa. Veteraanisektori, hyvä! Juhu! Hyvä! Hyvät naiset ja herrat, nyt se on sellainen juttu. Seuraava biisi, se kertoo semmosesta soturihengestä. Ja ette kun huudatte nyt ollenkaan, hiljaa! On yksi jävä, jota ei esitelty vielä ollenkaan. Mies, joka on kaksi kertaa jäänyt esittelemättä erilaisilla keikoilla ja joka hienotunteisesti huomautti mulle, että Jalkanen, sä oot ihan mukava jatka, mutta mä tehdään sua dunkkuun, jos sä mies, joka todella henkii soturihenkeä. Mies, joka sauna open airissa hyppäs Of Ancient Woundsin aikana Raiderilta ja rikkos saatana polvensa. Joutuu käyttämään polvitukea edelleen. Mies, joka on uhrannut maksansa, ihmissuhteensa, luottotietonsa, hammaskarttansa ja uskottavuutensa esiintymällä Haluatko miljonääriksi -ohjelmassa. Eikä muuten spitsi tää kaikki. Ladies and gentlemen, tämä on Teemu Tuominen ja tämä on Warrior Soul! Tervetuloa kaikki lavalle! Oh!
Though we know the winding path it lays to the stray. Still battles left to fight. We must keep our pride until the end of time. Warrior souls! Asiat. Viimeinen kerta lavalla, mutta helvetissä me halutaan vetää pari ankorea. Turha edes teeskennellä. Miksi mentiin taakse? Huomiota kerjättiin. Niin. 13 vuotta rock'n'rollin huipulla. Huono itsetunto. Ladies and gentlemen, otetaan pari vielä. Ja ensimmäinen on vanha tuttu. Vanha tuttu. Paitsi että meillä on rumpali. Että soittimet soivat ja sitten vasta aloitetaan soittamaan musiikkia. Mä unohan, että sä oot musiikin opettaja. Niin. Aina unohan. Kato, nyt me ollaan jo aikuisia. Me ei enää pellelle tolla tavalla silloin kuin Back in the Days. Milloin tämä biisi muuten sävellettiin ja äänitettiin. Tämä oli meidän ensimmäisiä kappaleitamme tässä niin... Meidän saattaa suostaan debyyttilevyn ensin biisi. Olisiko ollut jopa nimikko kappa? Nimikko kappa? Eihän nyt! Herra Jumala, siis nimikko kappaleita vedellään täällä. Eli joku on kuullut siitä, joku tietää sen. Mikä sen nimi on? Anteeksi, mikä? The Spirit of... Yes. Kokeillaan sitä vielä osattaessa. Katsotaan lähtiskemaan noilta terapiaa. Muuten mestari Tuomikanto. Mestari Tuomikanto! Koskettimissa mestari Pailamo, mestari Tuominen, mestari Salovaara ja täyskusi pääjalkanen. Ei vittu niin väärin. Ladies and gentlemen, Spirit of Yeah.
näistä vuosista on ollut helvetin lystiä. Yeah.
and gentlemen! Ladies and gentlemen! Oikeesti illan viimeinen biisi. Ei mitään rock'n'roll vedätyksiä. Te tiedätte tarkalleen mikä kappale se on. Nyt lavalle, hyvät maestajarrat, viimeisen kerran, koskaan, ikinä, ei tule mitään. Hetki, jos Nalle on yleisössä, niin ei koskaan enää ikinä mitään. Kerran vielä, ei. Hyvät maestajarrat, oli mahtavaa, oli ainutlaatuista ja kesti niin kauan kuin kesti. Viimeisen kerran, koskaan, tämän saatanan planeetan päällä. Kiuas Mark 1, rakkaat ystäväni, rakkaat työkaverini. Markku, Atte, Mikko, Teemu, Ilja Jalkanen, ladies and gentlemen, ai saatana. Muistakaa yksi asia, aina kun me kuulostetaan tosi hyviltä, se johtuu siitä, että tuolla keskellä on sellainen miksauspöytä. Sen takana on sellainen pipopäinen mies, jonka nimi on Tapio Pennanen. Tapio Pennanen, olet Jumala kuolevaisten joukossa! Hyvät naiset ja herrat, me olemme Kiuas! Viimeisen kerran tämä on Across the Snows! Ja vaikka vaimo olisi rappa! Vaikka olisi reuma! Vaikka olisi mummo haudassa! Nyt ne kädet yhteen! Viimeinen kerta! Uudestaan emme pyydä! Toista ei tule!
hyvät naiset. Seuraa se kohta, jonka takia me haluttiin, että tämä seuraava biisi on viimeinen biisi. Kaikki osaa sanoa. Tietysti kuinka siistiä on, kun meidän 1000 ihmistä laulaa. Kuunnellaan. Yksinään vaeltaan. Päin, ja joku ottaa kuvan, että voimme todistaa sen, että mehän tehtiin sen. Pantiin uraa kunnialla kuoppaan, loppuun myytiin nosturi ja sit sanottiin, että beaut paut rockerilla paskaa. Kiitos. Siis meillä on ketään kuvaamassa. Siellä on yksi jävä. Sinä olet virallinen kännykkämies. Salminen, tule kehään. Onks sulla jotain? Ei mitään. Sinä olet se mies. Hyvä. Ota kuva. Ota kuva. Hyvä Olli Mattila. No niin, kaikki riviin. Hyvät naiset ja herrat, kädet ylös! Gentlemen, ota yksi vielä, missä näkyy noin yleisö. Kiitos teille. Yes. Yes, nyt on hyvä. Kiitos!